of a white Christmas, just like the ones I used to know. Karjalanpaisti kuuluu olennaisena osana joulua. Karjalanpaistihan tuli Karjalasta ja se on suomalainen jouluruoka, joskin sitä voi syödä muulloinkin. Ja minä yritin etsiä kyllä kaiken näköistä reseptiä, että mistä minä saan karjalanpaistireseptin. No ei tästä ainakaan, eikä tästä luontoparas lääkitsijästäkään, että se oli niin kuin sellainen lääkekirja. Ja noin Laila Annikki vähän turhautui ja sitten minä päätin, että on hieno kulho. Karjalanpaisti. Minä laitan sen mikroon. Tästä se menee.